Miksi et voi lopettaa TikTokin tai Instagramin selailua, vaikka sun piti vaan tarkistaa kello? Se ei ole sun vika. Sun aivot toimii just niin kuin niiden kuuluukin. Kyse on psykologisesta ilmiöstä nimeltä Variable Reward System, eli muuttuva palkkiojärjestelmä. Se tarkoittaa sitä, että et koskaan tiedä, tuleeko seuraava juttu olemaan tylsä vai täysin koukuttava. Joka kerta kun selaat eteenpäin, aivosi saa mahdollisuuden pieneen dopamiiniruiskeeseen ja se mahdollisuus riittää koukuttamaan. Sama mekanismi on käytössä kasinopelissä. Ja nyt se peli on sun taskussa 24/7. Tutkimusten mukaan jatkuva somen käyttö voi muokata aivojesi palkkijärjestelmää. Se vaikuttaa siihen, miten koet mielihyvää ja jopa siihen, miten pystyt keskittymään. Jos tää resonoi, ehkä on aika ottaa pieni tauko tai ainakin tiedostaa, mitä sun aivoille tapahtuu joka kerta, kun alat scrollaamaan. Ootko sä huomannut tätä omassa käytöksessä? Kommentoi alle ja jaa kaverille,